tässä mulla on pari ihan hyvällä paikkaa. Tässä ja 50 metrin päässä katiska. Ja mä ajattelin, että mä laitan tässäkin niin samaa vaan tuon kaksi katiskaa. Ja teen tähän ympärille vielä noille kolmelle katiskalle reijät. Että tuossa panin tuohon edelliseen katiskaan, joka ei ole niin hyvällä paikalla, samaa vaan tuon toisen. Ja panin siihen muutaman matikan luun, että saan nyt nähdä, oliko siitä mitään hyötyä. Mutta nyt katsotaan nämä. Kaksi päivää sitten kävin kahtoon nuo katiskat ja sinne oli eksynyt yksi särkikin näköjään. Ei sillä ollut hyvää tuolla matikoiden keskelläkö. On näin syöty.